komissaario, mikä tämä uudistio oli, josta viittaritari kutsui teidät toimistostanne? En tiedä sen enempää kuin tekään. Tänne päin, hyvä väki. Olen valmistautunut ilmoittamaan tärkeimmän tiedon urassani. Kun olen lukenut tämän tiedotteen lapussa, sitä tullaan levittämään eteenpäin. Valmiina, tässä lähtee. Hyvä Ainokaupungin väki. Täten minä viittaritari ilmoitan, että lopetan rikostentorjujan urani ja myyn kaikki laitteeni ja härvelini ilmaisessa huutokauppajärjestyksessä Ainokaupungin ulkoreunalla. Tilaisuus pidetään kello 12.30. Myynnissä ovat kaikki urassani olevat laitteet. Miksi oikein teet tämän? Oletko kyllästynyt vain rikostentorjuntaan? Onko punaviitta tietoinen tästä? Jatkaako hän uransa ilman sinua? Onko tämä joku temppu? Muotaako henkeäsi? En kommentoi mihinkään kysymyksiin. Tämä tiedotustilaisuus on ohi. Komissaario, oletteko te osana tästä? Mitkä ovat arviointine tähän pommiin? Olen yhtä yllättynyt kuin tekin. Voitko uskoa viittaritari minun laitteensa? Onko tämä joku temppu? Ei tämä tekee mitään. Aloitakaa me äänestykset. Ensimmäinen tarjous, viittaköysi. Yritetään saada 30 myytyy, 31, 32, 34, myytyysi, jolla rouvalle 30. Tämä tuntuu, kun olisi maailman lopputulossa. Hän on pistänyt jopa asuni myyntiin. Viittaköysi myyty siellä satasella lähellä lasessa. Viitta vuoteensa tarjottu 20, laitetaanko enemmän? Viitta auto Viitta radiosta, tarjottu 40, tarjotaanko enemmän? Minä kyllä haluaisin tuo Viitta radion, että se on väärin käsin. Tarjoa 60 euroa. Myyty 80 eurolla herralla siellä nurkassa. 80 euroa, se on aivan liikaa. Minähän olen vain komissaario. Jatkakaa me, mitä tarjotaan Viitta uniformustani. Ja siihen liittyvästä viittavyöstä. 50 tarjottu, kulkuja tarjottu ja 30 myyty. Kaikki tavarat on myyty. Kiitoksia kun tulitte. Kaikista rahoista luovutaan ja ne siirretään heti Ainokaupungin hyväntekeväisyyteen. Aina niin kuin Viitta itse tekee. Hän ajattelee kansaa ennen kuin itseään. Viittaritari on kyllä uskollisin Ainokaupungin kansalainen. Näkemiin. En unohda teitä koskaan. Tai Ainokaupunkia. Ei nää viittaa. Tämä oli hyvä Aleksien tonttu. Mutta mitä hauskaa siinä olisikaan? Ilman viittaa ei ole enää mitään hauskuutta ryöstä ja saa elämään suurten haastetta. Sinä meni takkaan jalosta. Olemme viimein päässä siitä viittahaurista. Mutta jos ei ole enää viittaritaria, kenelle minä annan enää vihreiden hajujeni ymmärrystä? Ei ole enää ketään. Kumpa kaupunki vaan voisi tietää totuuden, mutta en uskalla kertoa sitä.